humppaduo. Mä lähetän noin johonkin vitun Siperiaan ensi vuodesta. Paville. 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 Tansseille. Kuka olis mukana? Jumalauta. Lykkä Tilsanon mennä. Huomenna krapula tanssit. Vieläkö talosta ja tahtoo lisää? Se saattaa olla, että seuraava viimeinen kappale. Tai sitten ei! Riippuu paljon teistä lähtee ääntä just vittu nyt! Kyllä noilla ainakin yhden vielä saa. Seuraavaksi pitataan, dansataan. Ja vittu disco. Two of Spades! Seisovat vaan